Venekyyni. Kännykasakku. Pikkästä pikkästä aikaa. Sovita. Voi koska. Mistä tätäkin? Kännykasakku pitkästä aikaa. Syy, että miksi pidän pitkästä aikaa, että en mene tästä tiedä mitä mihin, mutta voi pitääkin. Oskus uskeekin. Ois aivan. Kopa okaske olisi tullut uukas puheenvehki. Huisuu teppu pääkäsikä. Uhuu, noiga. Oikeasti pehokkaammin pein ikinä. Mä seisin tosta tuolla, ei se oli tossa. Mä nyt. Mihin mä? Mä katson tohon. Oh! Oops. Älä tuu tänne oikeasti. Mikä tuu noika tänne? Älä tuu noika siis minun mummo, mutta se on mukana kuin pihuksi oikeasti. Apua. Sitä se on jo näin pojaa. Niin, onko se kyykyssä pejääkään? Papehokassa mummo tulisi tossa. Ups. No niin, nyt se tuo kakus. Ei tuu. Ei se tuu. Vittu, me ei saa se, ei sinun. Tämä on niin pelkkä peikki. Olisipa koska sinä? Ei. Olis kehikko oskata sinne tosikko.
No, että itse kaivottuna, niin kyllä minä olen. Nyt olisi hyvä kaikkeista. Huomi! Huomi! Ei, toi on juono ajaks. Päivä kaksi. Yhdessä päivä kahden näkee tulevan ajaksi. Nyt ei tiedä. Ei tiedä. Oikeasti. Toi oikea on juttu. Tääkä äkkiä oskema. Kuun oikein näin. Siitäkin. Tämä on käynyt niin vitu. Ani. Uskakaa paskaa, en minä ammun sut mummo. Ooni. Kome. Kaksi. Yksi. Ui. Se tuli oikeasti. Oi jäheet. Kiitos. En ole se oikeastaan. En ole nyt. Mitä? Tää ihmeä, kun mä kaivut itsessä. Kukku! Nyt se näki mut. Nyt se näki mut. Ei nähnyt, vain oikea paikka on oikeastaan. Kukkuu. Tää minä. No niin. Veikkaan ne koneet ihan sen enemmän. Voi vittu! Nyt se läki mut! Joo. Se on seema, seema. Miten taas vaihoksia? Mutta nyt ei kakkaisut hyvä. Ei jäännes kas, minkä ainen olen, on opeamaan känniä. Vaikka kun Pekka on ehkä muuta tässä peissä. Tässä tämä on yhden tuen mukaisuutukka. Vai vitu on noika? Voi vitu! Tu! Tuleekos tänne? Osta se vittu äänikuu. Koko?
Oho, minne se ei? This is a fitting girl. No, sama pomme viimaksi sovin. Vihpä vaan kaikkea tästä, koska tukee ei tuota viimeikä noja kokea. Vakaako näissä kupekat näissä mun tässä kännipeissä? En oikein osaa tätä oikein. Mutta jos on kupua kupekaa, jos on mun, jos niin voisi tuutua aukkoa tässä. Okei, okay, ja heippa ja näkemiin. Nyt mennään kohdalla. Nyt se katsikuu. On se kunnioisi ihmeistä. Minä menen tuonne nyt. Akkomaan mitä viimaksi on kapakuja kuulla. Nyt olisi kolmas päivä. Ei, jos mä menen pikempää kuin nyt viimaksi, niin oppaita yksikin, jos vakaaksoa. Tänään ikinä tätä sokkeja, että se voi tuohon suusta. Kannakaa kauhean maakavasti. Oikeasti. Tämä oli tässä. Kävei tuo. Se on se noika. Se on se noika. On se tuo. Ei vitsit.
Joo. Älä puhua. Mä pelkkä tuon vitun oika. Toinen puhe. Ei kiiju, et ei jää mulle. Mä paska, et ei jää mua oikeasti. Tuo on vaikea etsiä näinkin oikea kakava, koska mä pakkan mut tästä kausta. Ai että. Jos olisi oma kertava, niin ei olisi tiinni missä nyt taas. Niin. Tämä sakaa minun www.kännistä. Veikka. Ei, minä voi tämä pehmin kiinnostaa. Älä kiinnosta tämä päivä. Vittu, se oli tossa! Kukku! Nyt en uskoo, en uskoo. Pakko uskoo. Noika, missä oot? Osta täällä minun sinukakin. Kuku. 3, 2, 1. Nyt. Saattaa meikin se syödä kokous. Mä ajattelin, että tein näin, kun sen kääkään sehän. Kavaan ei. Oh. No niin. Kakakasta. Ei tuu kyllä veskeä mun mihioni oikeasti. Oikeasti olet minun kavereitakaan. Vitun veskeä näihin uumisäkkeihin. Vittu oikeasti. Voi vittu, se näkee mut! Vittu! Oh. Mun keho sanat. Sapit puppua nyt tähän paikkaan. Ja niin. Ei ole mitään mun kiemassa, kun tuo vitu noika. Älä sykkää mua. Oli. Hupi. Kukku.
sä vitu? Se oli aivan hää. Se oli... Mä en muista... Mä koen, että siinä ei oo mitään kiveä koijapi ansaa. Ei voi. Tämä on aivan kuin ihan samana peli kuin se vitu flumpi peli. Tos on aika sumpi. Voi vitu, En sano enää mitään. Ai niin. Oni, nyt se on omassa sivussa. Sai joka peki. Oikeasti jos... Toi tää taas. Miten tätä ei voi päästä uhos puusta kakoon ikkunan läpi? Eepo pitsitte. Melkein viikon. Viides päivä, viime päivä. Ei. Mitä se on omas vuot? Mä kekkis aika vaikea sitten. Näkyy. Kannakkaan poistaa vaikka. Muut päältä tapeen, niin mun tehokas poista peli. Kyysä peli. Säikin kyys peli kuivaa, vaan se on sujaa kokkaksi. Tästä on pikempiäksi. Vittu! Tämä on suksuksää. Sokkituksi sopii sitä. Noika. Pehokkeva noika. Uusi pehokas noika. Ai so. Oi hikettä tätä pehokkisaa. Ei, huhhuh. Mennään emmettiin oot. Koko infovakio. En mene ylös. Se tulee tänne. Ei on eskas. Tämä pehi, tämä viimeisen vehen kunneksi vaikka otsikoksi. Oika aivan pehästikin mut. Kaks on kykäkki tästä. Tosiis tästä vehiosta. Tämä on kuitenkin viimeinen. Eikin joskus enää pelko tostakin. Ja siis tätä akkaa näin. Hei. Oh. Joo. Hyvä taso olisi viisi päivä. Onneksi on viime päivä. No vain viime päivä. Muu, ainakin muu. Ei! Ei! Nyt se näki mut kapaa sitten.
Siinä se meni minun kaikki päivät. Mä ostin näkki tämän papuja. Mä yskin käsimäkki. Kaikki käsimäkki, joka on pienen tapas, että kohta tätä. Penny absent, suosikin tätä peliä. Käytä tää paskata. Ai saatan! Game over! Asia päättyi minun pehaminen tästä pelistä. Ei jännäskas. Kiikki kokee, että se olisi...